Hellurei ja tervetuloa takaisin kanavalle. Ajattelin tässä lokakuun alkuun aloittaa tämmöisen uuden videosarjan, eli periaatteessa vlogisarjan, mikä nyt sitten onkaan. Mulla on tässä uusi palisarkakenkä, minkä olen hankkinut itselleni. Idea on se, että tässä nyt kun tulee tosiaan syksy, tulee märkää, kylmää, olisi tarvetta semmoiselle kengälle, mikä periaatteessa hoitaisi ihan kaikki tilaisuudet, aina arkipukeutumisesta frisbee-golfailuun ja päiväretkiin, niin päädyin nyt sitten tämmöiseen kenkään kuin Vivu-Barefootin Novus Mid. Eli tämmönen ihan kengän näköinen paljasjalkakenkä. Näyttää vähän tämmöiseltä lenkkarilta. Tästä oli 2 eri värivaihtoehtoa, tumma ja vaalea. Päätin mennä nyt sitten vaalealla. Mulla on noita tummia kenkiä tuolla vaatekomerossa ihan tarpeeksi, niin ajattelin pistää kokeiluun jotain tämmöistä vähän raikkaampaa väriä. Idea on siis, että tää hoitaisi arkipukeutumisen, mutta sitten samaan aikaan voisi mennä frisbee-golfaamaan ja miksei ihan päiväretkellekin tonne ulos metsään. Tää on tämmönen, tässä on pari erilaista nahkaa, mut nyt mä käyn pikaisesti kyllästämässä tän tämmöisellä sprayllä. Saa vähän vedenhylkivyyttä, niin ei muuta kuin pistetään jalkaa ja kenkä niin sanotusti testiin. Aion seuraavaksi lukea, että mitä Vivu-Barefoot itse kirjoittaa omilla nettisivuillaan tästä kengästä. Tää on aika vapaasti suomennettu. Novus Mid on korkeavartisempi versio Novuksesta, monikäyttöinen paljasjalkakenkä, jossa yhdistyvät kaupunkityyli ja maastopohja. Uhmaa villiä urbaania asumista. Meidän villein lenkkari toistaiseksi. Noin, nähdään nyt hetken kuivahtaa ja sit laita jalkaan ja lähde asioille. Novus Mid on tarkoitettu urbaaneille vaeltajille, joilla on ulkoilijan sielu. Käsin tehty luonnollisista materiaaleista Portugalissa, kromiton nahkapäällinen takaa täydellisen joustavuuden ja monikäyttöinen maastopohja vie sinut katolta kallion huipulle. Michelinin maastopohjassa on 2,5 mm peruspohja ja 7 mm antureiden korkeus, mikä on suunniteltu maksimoimaan maatuntuma ja pito. Tämä pohja on valmistettu korkealaatuisesta kumista, jossa on aggressiivinen off-trail-muotoilu, ja se antaa vahvan pidon jopa haastavimmissa olosuhteissa. Kun kiipeät mäkeä tai vuoria, nivelletty etukuvio toimii kuin kynsi, kun taas kantapää tarjoaa kriittistä pitoa jyrkissä laskuissa. Mun mielestä tää on tämmönen hauska sekoitus vanhaa ja uutta. Kengän yläosa omaa ajattomamuotoilun, kun taas ulkopohja on erittäin moderni ja näyttää sopivan moniin erilaisiin aktiviteetteihin. Hyvää huomenta. Tänään on 5. päivä lokakuuta. Mulla on Novukset ensimmäistä kertaa kunnolla jalassa. Jäin bussista tuossa Kansallisoopperan kohdalla ja kävelen tästä Hakaniemeen Hämeentielle. Tää on ihan hyvä tämmönen aamukävely. Mun mielestä Novus on semmonen, millä voi hyvin tallustaa kaupungin kadulta vaikka suoraan Nuuksion metsiin tai omalle suosikki frisbee-golf-kentälle. Isona plussana on Michelinin pohja, joka toimii hyvin vaihtelevissa maasto-olosuhteissa. Kalliot on vähän kosteet, mutta pitoa kyllä riittää. Novuksen ensivaikutelma on erittäin lupaava. Toi yläosan nahka vaatii vähän enemmän sisäänajoa.
niin se vaan menee, että mitä paksumpi ja laadukkaampi nahka, niin sitä enemmän se vaatii käyttöä, että se pehmenee ja ne nahan kuidut muokkaantuu sun omaan jalkaan sopivaksi. Alkuun mä mietin, että hiertääkö mun pikkuvarvasta toi yksi reuna tossa, mutta se on nyt jo tämänkin lyhyen kävelyn jälkeen täysin kadonnut. Tän kengän pohjan paksuuden kyllä huomaa käytössä. Sillä on vähän erilainen maatuntuma kuin monessa muussa Vivossa. Mutta se ei ole yhtään paha asia, kun miettii, että se on ihan täysverinen maastokenkä. Ja sitten taas asfaltilla askeleelle se antaa ihan pienen vaimennuksen. Novus on latinaa ja tarkoittaa uutta, raikasta, nuorta tai epätavallista. Internet osaa myös kertoa, että sana innovaatio tulee sanasta novus. Yhtäkkiä onkin jo taas ilta. Pari seikkaa, mitä mua nimenomaan kiinnostaa tässä kengässä, on toi pohjan kestävyys pitkässä juoksussa ja vedenpitävyys erittäin märässä. Toi Michelinin pohja on vähän paksumpi ja kovempi kuin muissa Vivoissa, mutta silti todella joustava ja pitäisi kestää hyvin kulutusta nimenomaan asfaltilla. Toi kieli ei ole ihan ylösasti tikattu, se olisi ollut ihan mukava bonus, mutta katsotaan miten se pärjää sitten näissä syksyn sateissa. Tähän loppuun haluan vaan sanoa, että tämä Novus vaikuttaa erittäin lupaavalta tapaukselta. Tarkoitus olisi tosiaan dokumentoida sen elinkaarta vähän pidemmältäkin matkaa. Saa nähdä, miten se nyt ensimmäisenä pärjää tästä Suomen syksystä. Mutta eiköhän tämä riitä tähän tämän vlogisarjan starttaamiseen, joten ei muuta kuin seuraavaan osaan ja näkemisiin.